sä saat erilaisen pointteri, jos sä oot ollut ku, tuota Kickstarterista. Joo, mä katsoin samaa. Wow, pay to win. Tai joku oikeesti joku 360 otettu panoraamakuva tähän vitun peliin. Kaveri on mennyt keskeen peltoon jossain Englannin maaseudun seisomaan. Piruetit. Niin, niin. Tai joku Google Mapsin kautta katsottu silleen. Joo, tää on kyllä, siis tää on tuntuu, että se auto on jo kyllä keskeen peltoon mennyt, että se on enemmän se. No niin, tervetuloa katsomaan, kun minä pelaan pasianssia. Nice. Mikä? Tää zoomaaminen on ihan vituetä. Tää on ihan ripulista tää. Niin, näkyykö tää mun piirrokset tässä? Mitä sä piirrät? Näkyy. Älä piirrä mun pöydälle! Linnu. Ihan linnun piirsin. Niin. En mä pysty piirtämään. Noi on pippelit vittu. Ei, ei oo, se on vaan sun likainen mieles. Jee, mä voin... Ei, mun pe... Voi vittu! Mikä vittu banaani silloin sun leuas? Ei! Stop! Haluatteks pelaa pokeri? Ei! No ihan sama, ei polteta no kortteja sit. Mä heitän jollekin vihreällä pelaajalla tai jotain. Joo, siis sitä mä tarkoitin, että heitän ne pois. Joo! Okei, vissi tää ei oo Hold'em vissi. Eli mitä, satanen vai? Mä vistin sata ja Retris on jostain syystä värjännyt yhden. Retris! Mihin yks kortti hävis? Meni toho. Vittu! Voiks joku nyt... Niin mä mietin, että mietin sosta tuota Las Vegasin kasinolle, kun se jakaja on... Meni! Alright, hyvä setti. Mä korotan tota... 500. Okei, mä pistän tonni. Shii. Hold on. Okei. Ei mulla oikeesti ollu yhtään mitään. Mulla oli suora. Mitä jos tekee näin? Kato, mulla oli S, 2, 3, 4. Ja vitosta ei ollu, joten mä voitin. Olin! Sä voit tiiäks, sä voit selektata kaikki ja siirtää ne, sun ei tarvii. Ei. Se on okei. Okay. Mä tuun kans. Miten mä otan ne kaikki? Miksi ne kaikki tullu? Mä valitsen ne kaikki, mutta sit se lähtee kuitenkin vaan yksi. Noin. Siinä. Saatoin katsoa sun korttia. No niin katsoit varmaan. No mä foldaan joka tapauksessa, se on ihan sama. Tossa on mun kortit. Mä en saanut yhtään mitään. No niin. Mulla on tiiäks, kato toi kutonen! Siii. Oh, pari! Ei! What the fuck, man? Sinne meni. Odotan, mä teen siis perässä peli. Dilli dulli dilli dulli dilli dulli dilli doing. Voitais pelata Monopolia. Monopoli on mun lempari. Sä sitten varmaan, että te aloitte pelaa tätä. Kyllä mä ainakin haluan, totta kai. Siis kyllä mä haluan pahaa mieltä. Okei. Okay. Choose a player to be the banker. Mä voin olla bankkeri, jos te luotte okay. Mä tykkään, että meillä on muilla se, tämmönen right. Semisiististi nää rahat, ja sitten Retriks on tommonen vitu kasalla. You will need to take action depending on which space you land on. Bankkeri. See where did you land below. Onto or past the ghost space, collect 200 caps. Yeah. Onks sä pelannut Monopolia ennen? Niin. If you roll the double... Yritätkö sä nyt sanoa, että tässä on Monopolin säännöt? Joo, mä en oo pelannut Monopolia. Eikö se oikeesti ole? En ole oikeesti pelannut. Ei mulla ollut kaveri. Missä tynnyrissä sä oot oikeesti? Rauskin vanhemmat rakasti sitä. Näköjään. Okei, okay, mä heitän. Noniin, meitsi heittää... 11! Se kakkaa toi. Jesus Christ! Okei, okay, mikä toi on? Se on... Orajo! Orajo! Mitä tää 140 tässä tarkoittaa? Tuo hinta. Okei, maksat mä siihen niin paljon. Kyllä, mitä? Kyllä. Mä heitän sen pankille. Okei. Tässä on meidän pankkiiri. Mitä tää mun luvut oikein tarkoittaa? Omistaaks mä sen nyt? Kyllä. Mitä se tarkoittaa? Eli jos joku muu tulee siihen, niin se joutuu maksaa sulle rahaa. Että tuu mun propertiille. 2, 3, 4, 5, 6. Tehäs. Tarkoittaaks toi, että mä saan sulta rahaa? Ei. Miksei? Mä otan tästä kortin. Ette tota sieltä kortin. Mä otan se on kortin. Se, täytyy se ottaa. Kortin. I need a druids. Mä otan nää täältä. Hetkinen! Mä sain tuplat ja mä menin tuohon Sanctuary Hillsiin ja mä koetan nyt ostaa sitä. No Retris, voiko se kertoa sun... Joku vittu scrollaa sitä koko ajan. Voiko se kertoa sun hienon tarinan joskus toista Retris ja heittää noppia nyt? Eikö mä heitä? Mä tein tuplat. Roto tässä. Ai sä heitit kolmosen? Beer to beer. Tosta katos yks satanen, mä pistin tuon satanen. Siis sä et pistänyt se, sitä, sitä mä katoin. Yks satanen putos tyhjyyteen. Nyt mulla on yks satanen tossa yks, enää. Mä näin ku yks satanen putos anuksen. Tää on kyllä nyt ei, jumalauta. Tää on kyllä nyt sellas. Kela ajas taakse. Kato, jos se olis siellä, se tulis takasin. Kattokaa nyt, jos mä heitän tän tonne, se tulee takasin. Joo,
Sä koitat kusettaa nyt. Sä koitat kusettaa. I'm calling you out, man! Pisti tossa. Hei, tossa se vittu satane on. Tää on mun satasi, vittu! Niin. Tää satane tulee tää. Just, laitetaan se satane. Jumalauta, ei pöllitä sitä. Kun pankki ryöstää. Ai. Tää vittu kortti. Vittu, sä oot taikuri! Brotherhood of Steel. Sitten kun te lähitte kämpältä, niin mulla oli enemmän kaljaa. Joo, mä mietin myöhemmin silleen, että mä taisin jättää sinnekin vähän enemmän kuin pari. Mutta eikö se ole aika win-win bileet? Niin mietin nyt, pitää bileet ja sitten on enemmän kaljaa ajan kanssa. Megatonni. Se räjähtää, sitä ei kannata ostaa. Hei, Rauski, älä pistä mun rahoja päälle. Nyt on palikoja. Älä pisu! Kiitti. Pystyykö rahoi flikkaamaan? Mitä te teitte? Kuka otti ne? Mitä? Proto saatana. Mä oon kyllä rahat sit ihan vitun lopussa. Mun vuoro iso. Heittäs noppaa. Roll. Sinne meni. Tää on niinku the actual Afrikan tähti. Tuotin tää pöytä tänne keskellä. Joo, aikata perkele. Tää on lenkkipolulla vittu. Niin, en mä pääse mihinkään kivaan paikkaan. 1, 2, 3. Jee. Jee. Sit on Brete. Nice! Vie Tunis. Et vie. Pisun edestä. Joo, flippa. Flippa that shit. Ai pöytä. Ei. Aaaa! Perkele. Se on. Rosvo, pelaaja menettää kaikki setelinsä. Mä maksan nyt 100 €. Huomio. Joo. Ja se on hevosen kenkä, mikä tarkoittaa... Siinä mitä saa hyödytään. Se pannaan pois, ellei kukaan vielä siihen mennessä ole löytänyt Afrikan tähteä. Niin. Totta, joo. Jos joku sen sijaan on jo löytänyt Afrikan tähden, on sillä pelaajalla... Joka lunasti hevosen kengän mahdollisuus voittaa peli viemällä hevosen kenkä Tangeriin tai Kairoon. Randomize. Käännäksä se? Nice! Massi! Eli topaasi. Kassa maksaa siitä 300 £. Jätkä meni Ain Gagalle. Ain Gagalle. Mä soitan sille. Au! Mitä vittua? Smaragdi. Smaragdi, joo. Vittu mitä paskaa. Retris on ihan masseis. Sillä on ainakin 500. Ei kattaa ton tosta. Mun viimeisen satane! Let's! Noni, nyt. Mä annan sitä Retriksen. Dyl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 
vittu saa, what? Siis... Mitä vittuu? Meitsi rollaa. No niin, no. No se on tässä. Miks mä laitan sen päälle, kun mä siirrän sen? Mikä toi on? Afrikan tähti. Niin. Ah. No, okay. No niin, jumala, nyt lähdetään. Hovesen kanke. Hörsuu. Se on hassu, että ne on täällä alhaalla. Onks se mun? Onks se mun? Nyt tulee voitto. Se on ihan sama, pojat. Viittonen! Ei. No mitäs mä teen? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mä jään tähän, mä jään tähän. Hei, sä menet Egyptiin saakka. Niin just. Täh? Ai, minä? Ei? Niin, kyllä. Niin sä heitit 6. Niin, mut siis... Eiks me just sovittu, että me voidaan... Eiks me just vittu sovittu, että me voidaan kesken kaiken jäädä? Minkä eli takia siis me menisimme... Sitä... Punaisiin voi jäädä. Niin. Punaisiin voi jäädä. Et sä voit keskeyttää reitin. Ja mun on pakko liikkuu, vaikka mä heitin 6. Käppäsit tossa Kairon ulkopuolella vaan. Niin, no mut se on periaatteessa ihan sama kämppä, koska se on 1:6 mahdollisuus saada se oikea luku. No vittu, mennään tänne, sit mä heitin 4. Seuraavaksi te haistatte vittua. Ymmärränkö? Ok. Onko se mun vuoron? Miten voi olla voittaja olla noin suojainen? Cape Saint Maries. En mä tiedä, hyödyttääkö se hirveesti. Noi, nyt mä oon kuitenkin siinä, mistä mä lähden. Joo. Oottais te tyytyväisiä? Niin. Olen. En mä kyllä yleisesti oo hirveen. Se on Afrikan henki. Tää on kyllä hyvä, jos miettii sillä, että se käy pyörähtämässä siellä kairasta. Se ei mennä. Niin by the way, mulla oli tää Afrikan tähti ihan morjens. Noin 6! Valmiina. Rullaa nyt. Mä oon aika varma, että meillä on 6 eri säännöt tällä hetkellä täällä meneillään tässä Afrikan tähtipelissä. 5! Come on! Ois! Yes! Tää oli kyllä niin vitun bullshittiä. Tää oli niin vitun bullshittiä. Joo, ja nyt Rauski ottaa itselleen 4 korttia ja skippaa vuoronsa. Oikeesti vai? Joo, niin siellä lukee. Ei me todellakaan keksitä tätä. Nyt alkaa kyllä taas pikkuhiljaa!
kiehumaan! Siis tuolla on Wild... Protoota 4 korttia. Vau. Wow. Ja mikä väri nyt on? Niin ei tullu kiva vai? Ei tää nyt hirveen kiva. Niin! Nice. Good choice. Good choice. Good choice, man. Good choice. Fucking good choice. Mä voitin. Etkä voittanut. Au! Miten sä voitat? Ai uniapuor. Kuka liikuttaa sitä? Kuka liikuttaa? Tuokaa se tänne, tuokaa se tänne. Nyt kysytään se kysymys. Kaikki tarttuu tähän, kun se on tässä näin. Kaikki tarttuu tähän. Ja sit kysytään kysymys. Onko Fisu homo? Oh my god! Se liikkuu jessiin! Se sanoo, jes! Paras peli! Alright, sit olis... Haluatteko te Pictionary? Kirja. Seinä. Tuoli. Noniin. Kakka. Wow. Juosta, juoksee. Run, running. Hypätä. Road, joo, jump. Joo, Fisu. Mut niin, ollaan me suomeksi vai englanniksi? Mikä se oli? Häh? Jump. Mä sanoin ekana. Et sanonut. Norsu. Kastelukannu. Oikein, Fisu sai sen. Millainen sun lapsuus oli, Fisu? Oliko sun niinku kavereit paljon? Mä uitun. Ei oo edes yhtä näitä kierrostynyt. No niin, sit on mun vuoro. Ei oo mitään. Sakset. Ketä ei kaks sano? Mä. Minä sanoin. Jos se oli sakset. Mä sanoin sakset ekaksi. Etkä sanonut? Sä sanoit sakset samaan aikaan, kun mä sanoin scissors. Sä sanoit... Mä otan sun chair, vittu. Etkä ota mun tuoli ja mun sakset. Sä sanoit sakset samaan, kun mä sanoin scissors, ja mä sanoin sakset ennen kuin mä sanoin scissors. Mä sanoin sakset ennen sua. Mä sanoin, haista vittu sua ennen. Mä pidän tää vittu. Ootko nyt valmiina tähän? No ei, koska toi kusipää. Et varmana ollut sinä, helvetti! Hei, voiko te nyt olla, hei? No mä yritän! Jalka, kivi, maa, puu. Joo, puu. Noniin. No nyt sä oot. Retriis varmaan sanoi ennen mua, vittu. Saatana! Mä käännyn nyt oikeinpäin, mä oon hyvä tyyppi. No niin, kattokaa sitä vittu. Eli mitenpäin? Mitenpäin vittu? No! Tää on vinkki! Kakkapylly. Mitä? Naamakakka. Kakkasuu. Miks Proto näyttää joltain liskolt? Hei, se on mun vuoro piirtää. Mitä tää nyt tapahtuu, vittu? Hei, te pilaatte tän koko... Wow. Siis te... Se oli ihan... suu oli oikein vastaan. Niin olikin, Fisu sai... Mukava yksi. Noniin. Kaikki meni päin vittua! Teillä se on mahdoton pelaa asioita, kun te vaan flippailette pöytiin ja shittiin täällä. Preski! Joo, mä mietin. Tää on aikamoinen sallittua miettimispeli. On. Sellainen pip-variaation. Okay, kuuluuks nyt mitään, ne olikin erilaisia. Mhm. Mhm. Joo. Tää on hienoa, et susta tulee ruotsalainen, kun sä mietit. Mä voitan tän pelin nyt. No niin, ole hyvä. Joskus sitä vaan mietti, et on tosi siisti olla 2-vuotiaan huumorin tai... Mä sain kaveripyynnä. Saanko säkin pyllykutia? Pyllykutia. En mä tiedä teistä jätkät, mä oon ainakin kuseessa tässä pelissä. Siis se oli aivan täys vitun bluffi, mulla ei mitään hajukaan, miten mä pääsen tonne, mihin pitää mennä. Ei tuu tapahtuu. Tuu tässä just tapahtuu. Ihan niinku tää labyrintti muuttuis tai jotain. Niinpä, niin. Jumalautta. Noin. Hemmetti sentään. Siis tää peli on ihan täyttä saisentaalia. Vittu, tää on kiva peli. Tää on kyllä semmoista paskaa, että... Valkkaa se koko rivi vai? Mä voin tehdä se sun puolesta, tiiäks? Niin, jos se on liian vaikeeta, niin... Noniin. No, ei saa ilkeä, Fisu. En mä oo ilkeä. Täällä oli se joku saakelin työntämisnappi. Se on shifti. Noniin. Ja se ei toimi selvästikään, koska se työntää... Eiks me nyt voida... Kelaa, jatketaan. Me pelataan nyt labyrintti läpi. Pelataan sitä nyt, kelaa se nyt vittu alkuun.
Jumalauta. Mä testasin vaan. Hei, hei, hei! Läppäviä paitoja saa nyt osoitteesta www.printmotor.com/läppäviikko. Ebin paitoja ostelemaan. Mm.